Pumba, katso nyt tota pikkusta. Se on ihan kuin... Ja arvaas, kuka sen kasvattaa? Sä, minä ja pikkujät. Joo, just on pikkutarkka. Mutta kuka opettaa sille todella tärkeät asiat? Vanhaan. Se on tyttö. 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 Tyttö! Oi! Joka päivä kauniimmaksi, kuningattareksi, joka tekee meistä vielä oikein ylpeitä. Mutta Timon. kasvaa vahvemmaksi. Shoppaillaan. Hänen sydämensä Shoppaillaan. vihalla. Shoppaillaan. Olen huolissani musta. Mitä te täällä teette? Katsele, opi. Älä syö mua, kiltti. En koskaan tavannut